Tämä on Radio Helsingin aamut, Suomen nukkaamattomin, nuhruttomin ja nuhteettomin kaupunkilainen aamuohjelma studiossa. Arto, Anna sekä Nacker Spaniel ja aamun vieraas. Virve Vikirosti, oikein hyvää huomenta. Huomenta. Suoraan Martinlaaksosta. Kyllä, ihan suoraan Martinlaaksosta. Me ollaan Helsingin keskustaan. Juuri näin. Me ollaan huomenna itse asiassa, koko meidän aamujengi, me ollaan matkustamassa kohti Vantaata. Ja ajateltiinkin tässä kohtaa heti kärkeen kääntyä sun puoleen, että mitkä on niinku sun sellaiset tärpit Vantaalle? Mihin meidän kannattaisi mennä? Vantaahan on vähän silleen kahtijakoinen, että siellä on niinku Itä- ja Länsi-Vantaa, että kumpaa sitten olette menossa. Ja sanotaan näin, että jos sulla on joku vinkki, että minne ei kannata mennä. Mulla on tässä päällä sellaisia niinku nimiä kuin Tikkurila, Myyrmäki, Korson kuningaskunta, Martinlaakso. Mitkä on sellaisia paikkoja, mitkä pitää ehdottomasti tsekata? Tikkurilassa Heureka tietysti. Se on. Onhan meillä Vantaalla tietysti sitten tämä lentoasema. Hyvin kansainvälinen paikka, mutta sitten suosittelen lämpimästi Länsi-Vantaata. Se on kaikista kotoisin ja luonnonläheisin lähiö. Sä oot martsarilainen henkeä ja vereen. Wikipedia-kirja on ilmestynyt. Wikipedia ensinnäkin tässä kohtaa, ennen kuin lopetan kysymyksen, niin upea nimi, Wikipedia. Sä oot varmaan siis Suomen, kunnian, kiitos. Suomen ainoa ihminen, joka voi siis tehdä tämän nimisen kirjan ja jotenkin niin kun saada aikaan sen reaktion, niin kun, että totta kai Wikirostista kertova kirja, sen nimi on Wikipedia. Mutta siis, sä oot martsarilainen henkeen ja veren, eri Martinlaakso. Sä asut siellä edelleen. Minkälainen paikka on Virve Rostin Martinlaakso? No Martinlaakso on oikeastaan, se on niin kuin pikkuinen kylä. Ja monet martinlaaksolaiset on asunut siellä huisin kauan. Esimerkiksi kun meillä on luokkakokouksia, mä oon Hämeenkylän lukiosta päässyt ylioppilaaksi, niin siellä edelleenkin Martinlaakso Myyrmäen Vapaalan alueella asuu aika moni luokkalainen, että sieltä ei ole muuteta pois. Sieltä ei tarvitse muuttaa työn takia tai opiskelun takia tai sille, että sinne jäädään omille juurille. Testataan, kuinka martinlaaksolainen sä todella olet kysymällä, että tiedätkö, missä on Mika Häkkisen tolppa nykyään? Nykyään? Eikö se ole siellä samassa paikassa kuin ennen? Koska huhujen mukaan se on kadonnut sieltä. Mika Häkkisen auki, joka on sellainen pieni auki ilmeisesti Martinlaaksossa. Kyllä se tolppa kadonnut siellä säilytetään, mutta sinne on tullut semmoinen aita, missä on kuuluisia martinlaaksolaisten kädenjälki ja nimmarit. Okei, no me tullaan huomenna. Olen siellä myöskin. Huomenna tehdään pyhiinvaellus tuonne. Joo, hei, se kannattaa. Puhutaan vielä tuosta kirjasta. Välitilin päätös. Miltä se tuntuu, kun se on kansien välissä? Lukea se oma tarina. Helpottavaa on nyt, kun toi on vihdoinkin valmis. Me 2 vuotta sitä on työstetty ja tehty ja se oli vähän niin kuin semmoinen psykoanalyysi tai niin kuin semmoinen psykiatrin, psykologin istunto, että se oli sukellus syvään minään ja menneisyyteen. Ja siinä tuli myöskin sille punainen lanka esille, että ei tämä kaikki mun haahuilu ole ihan turhaa, vaan sillä on ollut joku tarkoitus. Se on sittenkin päämäärätietoista ja siitä tulee eheät tarina. Kyllä. Onko tähän rakennettu sellaista narratiivia? Kerrotaanko, Anna on perehtynyt kirjaan tällä kertaa enemmän kuin meillä on 1 kappale, mutta kerrotaanko siihen eheä tarina siitä, kuinka sä oot jo pienenä tyttönä päättänyt, että sä valotat koko Suomen? Aivan oikein, joo. Siis tämä on itse asiassa jännä, että vaikka sä et ole lukenut kirjaa, niin sä tiedät täsmälleen tämän storin. Koska siis tämähän on ihan huikea tarina, minkä Virve Wikirosti on käynyt läpi sekä tästä kirjasta. Ja tuossa kirjassa sä mainitset, että tätä kirjan valmistusta varten niin pyysit erilaisia läheisiä ja ystäviä kertomaan, niin kuin, että kertokaa nyt, miten ne asiat oikeasti meni, että älkää yhtään jännittäkö. Joo. Niin tuliko sieltä nyt sitten sellaista niin kuin materiaalia, mikä olisi ehkä vähän jännittänyt? Ei mua järkyttävää materiaalia tullut mitenkään, mutta olin tyytyväinen siitä, että miten napakasti useatkin ihmiset sanoivat mielipiteensä. Ja itse asiassa mä olin oikein mielissäni ja yllättynyt, miten tykätty mä olin. Niin, se on kyllä. Se on vaikka on tehnyt siis niinkin huikean uran kuin Wikirosti, niin silti se suosia jotenkin. Sitten kun sen tollaan niin kuin pukee kirjoihin ja kansien väliin, niin kyllä se varmaan vähän pysäyttää, että hetkinen,
Tässä on kahluttu läpi aikamoinen sauma suomalaisen viihteen historiaa. Käydään tässä kohtaa pienellä tauolla, jonka jälkeen keskustellaan keikoista, mitä sulla on hyvinkin lähituntumassa tuolla Kulttuuritalo Marttinuksella Vantaalla. Ja voitaisiin vähän muistella sitä, millä tavalla Suomi on muuttunut, millä tavalla musiikkiala on muuttunut kuluneiden vuosien aikana. Jatkamme Viki Rostin kanssa studiossa. Ja itse asiassa tässä kohtaa voitaisiin katsoa hiukan peruutuspeiliin. Ihan sen kunniaksi, että kirjaa on ulkona. Mitkä sun mielestä on isompia juttuja, mitkä tässä muusikon elämässä on muuttunut vuosien varrella? Jos ajatellaan esimerkiksi keikkailua. Keikkailu on mennyt vaan niin kuin parempaan suuntaan. Sanotaan, että ihan jo siitä lähti, että tiet on parantunut. Ja keikkabussit on parantunut ja takahuoneet on parantunut. Kaikki esiintymispaikat on parempia ja näin. Mutta kaikista suurin muutos on kyllä internet, että se on ihan ehdoton, sitä ei voi kieltää, etteikö sen muutos olisi iso. Sitten tietysti kaikki formaatit, levyformaatit, silloin kun mä aloitin, niin ei nyt ihan savikiekko ollut, mutta vinyyli kuitenkin, ja siitä sitten kasetti ja CD, ja nyt ei mullakaan esimerkiksi ole enää CD-soitinta, että musiikki tehdään vaan tuonne jonnekin Spotifyhin. Ja sitten suuri muutos on se, että naisia on musiikkibisneksessä huomattavasti enemmän kuin vielä 50-40 vuotta sitten. Löytyykö myös levypampuista ja keikkajärjestäjistä? Löytyy keikkamyyjiä, keikkajärjestäjiä, levypamppuja, toimittajia, valokuvaajia, sitten puhumattakaan äänittäjiä, jopa roudareita, on muusikoita ja sitten naisia, jotka säveltää ja tekee itse omat matkunsa, esimerkiksi niin kuin Maarit Kikkalaitinen, Maija Vilkkumaa, Kisu, Elinora, Sanni, näitä on ihan hirveästi. Toimittajalle vähän sellainen maine, että kuppi maistuu, mutta niin on kyllä muusikoillekin. Onko meno siistiytynyt yhtään vai onko takahuoneessa edelleen koskenkorva, joka napsahtaa auki, kun keikka on ohi? Ei siellä koskenkorvaa ole. Siellä on yhden tähden jallua. Kiitos rehellisestä vastauksesta. Se onkin parempaa se yhden tähden jallu, eikö se ole? Niin ne sanoo. En ole jalluasiantuntija, mutta luotan Viki Rostin sanaa tässä kohtaa. No ne basistit aina. Ja roudarit. Basistit, joo, nimenomaan. Kyllä. Vieläkö basistivitsejä kerrotaan tuolla keikkalavoilla? Onko basistit? Ei, se buumi on vähän mennyt ohi. Se on mennyt ohi. No niin, joku asia on jälleen kerran muuttunut. Me jatketaan suomalainen, ruotsalainen, norjalainen vitsien kertomista ja näitä basistivitsejä. Ja blondivitsejä, nehän on nykyään sellaisia tosi suosittuja. Just nimenomaan, tosi suosittuja. Hei, mainostetaan vähän sun keikkoja. Kaksi keikkaa tulossa, Kulttuuritalo Marttinus. Onko 9. päivää ja 10. päivä? 9. päivä ja 10. päivä, eli nyt perjantai, lauantai. Mä juhlin 60-vuotissynttäreitä, niin nehän on siis lauantaina oikeastikin. Ja, joko saa onnitella tässä kohtaa? Älä vielä. Ei vielä. No, onnitellaan vähän. No vähän saa, okei, okay, joo. Mutta mulla on siellä ihania vieraita. Siellä on mieskuoro Könsikkäät, jotka laulaa Satasalamaa kappaleesta mieskuoroversion. Sitten mulla on 9-miehen bändi, joka mua säästää, mutta myöskin Menneisyyden vangit on mukana tietysti itse oikeutettuna. Ja sitten siellä on myöskin drag-artisteja, jotka esittää vikkyä eri vuosikymmeniltä. Sitten tulee ihan mahtava juhla. Mihin se perustuu sun suosio seksuaalivähemmistöjen parissa? Mä oon ymmärtänyt, että sulla on aika ikoninen asema. Mä onko tämä 2000-luvun ilmiö vai onko se ollut niin kuin se messissä jo? 2000-luvun ilmiö. Mä en oikein osaa selittää. Mä en tiedä, voiko sanoa yleistään seksuaalivähemmistöjen piirissä, mutta kuitenkin just niin kuin drag-hommat. Ja... Joo, kyllä mä oon ollut tuolla homoklubeilla paljon keikalla. Niin se on sanottu, että se on sellainen niin kuin imartelun suurin muoto, että sit kun sä päädyt taiteilijana drag-hahmoksi, kyllä, niin, joo. Niin se on... Sit voi nyökytellä omalle peilikuvalle, että yes, I made it. Kyllä, joo. Just näin. Se on kovempi kuin saada se tähti sinne Hollywoodiin. Trumpillakin on tähti siellä, niin. Toi on paljon hienompaa mun mielestä. Niin onkin. Martsarilaisuudesta, eli Martin Laaksolaisuudesta aloitettiin. Ja otetaan tähän vielä pieni miete martsarilaisuudesta, nimittäin Mika Häkkinen on myöskin Martin Laaksosta kotoisin. Ja te olette ilmeisesti Mikan kanssa ollut naapureita. Joo, me ollaan alunperin samassa talossa asustu. Joo. Oliko tämä ennen kuin hän osti kultaisen palatsin? Kyllä, ennen. Joo, Mika taisi olla ihan joku 16-vuotias poika silloin, kun mä muutin siihen taloon. Ja sillä oli sellainen
pienempi formula-auto ja sitten se oli siinä parkkipaikalla ja sitten kaikki talon äijät kävi potkimassa niitä renkaita ja siinä poltteli röökiä ja ihmetteli sitä. Mä näen tämän silmistä. Kaikilla on vähän leveät lahkeet, koska mitä äkkiä on. Just nimenomaan. Just sitä ikäkautta. Joo. Vieläks pidät Mikan kanssa yhteyttä? No eipä juuri, ei. Mutta kyllä pääsin Mikan 50-vuotissynttäreille kyllä vierailemaan. Mahtavaa. Hei, 9. päivä, jengi, pistäkää kalenteri. 9. päivä ja 10. päivä Kulttuuritalo Martinuksessa Virve Vikirostin 60-vuotisjuhlakonsertti. Lippuja vielä on. Vähän tekisi mieli laulaa paljon onnea vaan, mutta mä hillitsen itseni, koska lauantaihin on vielä aikaa. Ja silloin vasta täytetään pyöreitä. Mutta kiitos paljon, että ehdit vierailemaan ja kertomaan kuulumisia. Hei, kiitos. Olipa mahtavaa. Timanttisia keikkoja. Kiitos.